Ai niin, ja sitten vielä semmoinen vitu naurettava juttu, että kun mä tulin takaisinpäin tonne, missä mä nyt tällä hetkellä punkkaan, eli äitini luona, koska mulla oli asuntoa, mulla oli ulkomailla niin saatan kauan ja bla bla bla, joku 4-5 kuukautta, mutta ajoin skootterilla tässä kävelykadulla, vastaan tuli kaksi lenkkeilijää, joilla oli kaksi koiraa, ja sitä oli vaan niin, että mitä vittua, toinen koira alkoi yhtäkkiä haukkumaan mulle. Siinä kun mä ajan siinä nopeasti ohi, se haukahtaa, niin mä oikein niin reagoin sellainen, että se on mun koira ja mä oon taluttamassa sitä. Ja sitten se haukkuu jollekin muukalaiselle, niin jollekin randomille, niin mä komennan sitä siitä äkkiä. Se on myös, että vittu, oikeesti. Sitten koirakin vaan sanoi, että mitä vittua täällä tapahtuu. Ei mulla ollut koiraa moneen vuoteen kyllä. Mutta mua vaan nauratti se tilanne jälkeenpäin, koska eihän se niin toisten koiria yleensä. Vaan se on sitten se, joka taluttaa sitä, jonka pitäisi tollain niin kuin torua sitä, jos se rupeaa räksyttää ohikulkijoille. Oli vaan niin outo tilanne, että...